Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuolla Yhdysvaltain erään ajatus, keskeisen ajatushautomon piiristä on tehty tämmöinen analyysi ja raportti. Ja sen arvio on, että 60-70 000 venäläistä sotilasta on kuollut ja vakavasti haavoittunut on haavoittunut, että on tavallaan pois pelistä on 200-250 000 sotilasta. Eli käytännössä tuo määrä, jos on Ukrainallakin suurin piirtein sama, niin puhutaiskin jo puole, puolesta miljoonasta, 400 000 tai puolesta miljoonasta sotilaasta yhteensä. Eli hirvittävän suurista lukumääristä on kyse. Ja nyt sitten puhutaan jo avoimesti näissä ajatushautomoissa ja pohdinnoissa siitä, että Kiina on siis Naton vastaista propagandaa levittänyt ja yleensä lännen vastaista propagandaa tukenut paljon enemmän kuin esimerkiksi Venäjä. Eli toisin sanoen Kiina on ilmeisesti jo toimittanut niitä tappavia aseita. Kiina koko ajan veljeilee niin valko -Venäjän kuin Venäjän kanssa. Tuo Kiinan presidentti on sinne tulossa kohta ilmeisesti Putinin vieraaksi ja Lushenko, valko presidentti, on käymässä siellä Kiinassa. Eli Kiina on nyt aktiivisesti se teki tämän rauhansuunnitelman, jossa Venäjän ei tarvitsisi vetäytyä miltään alueelta, ja siihen rauhansuunnitelmaan kuuluu se, että nämä sanktiot lopetettaisiin Venäjältä. Eli se, semmoisen käsityksen siitä suunnitelmasta saa. Eli toisin sanoen Kiina onkin näytellyt ihan erilaista roolia kuin mitä meidän media ja meidän niin sanotut asiantuntijat ovat sanoneet. He siis oikeastaan paljon Kiinasta puhunut, mutta sen minkä on puhuneet, on antanut ymmärtää, että Kiina ei mitenkään aktiivisesti Venäjää tukisi, vaan päinvastoin, että Kiina ikään kuin painostaisi Putinia lopettamaan ne sotatoimet. Mutta kaikista päättäen Kiina on Putinin takana ja tekee kaikkea sitä, mitä Joe Biden sanoi, että jos tekee, niin se on punainen viiva ja Yhdysvallat sitten sanktioi Kiinaa voimakkaasti. Yhdysvallat eivät ole Joe Bidenin koko hallintokautena sanktioneet Kiinaa oikeastaan millään tavalla. Ne sopimukset, toki niitähän ei ole voinut oikeastaan Amerikan vastustuksen, amerikkalaisten vastustuksen. Kaikissa molemmissa puolueissa on sen verran vastustusta sille, että nämä edellisen presidentin järjestämät sopimukset, jossa Kiina sitoutuu myöskin ottamaan amerikkalaisia tuotteita markkinoille, niin niitä ei ole poistettu. Joe Biden ilmeisesti olisi tätäkin halunnut poistaa, mutta hän ei ole saanut sille tukea näistä, ei myöskään demokraattisen puolueen näiltä edustajilta. Mutta joka tapauksessa se tilanne näyttää nyt siltä, että e, tämä sanotaan näin, että jos Obama, Obaman e, tuota, hallintokauden seurauksena, Obaman se veriset kädet on siellä Syyriassa ja veri vieläkin virtaa siellä Syyriassa, jos Obama olisi toiminut niin kuin hän väitti, että pitää toimia, eli pani punaisen viiva ja sanoi, että jos se ylitetään, niin Yhdysvaltain asevoimat puuttuu siihen Syyrian tilanteeseen hän ei koskaan siihen varsinaisesti puuttunut päinvastoin. Sieltä vedettiin amerikkalaisia joukkoja. Se oli semmoinen täydellinen katastrofi sekin. Ja se on johtanut valtavaan verenvuodatukseen, eikä Opamalla ole minkäänlaista omaa tunnon häivääkään tästä, kun hän käsittelee tuota asiaa. Ylipäänsä Opaman toiminnat olivat todella täysin epäonnistuneet. Hän ei oikeastaan presidentti aikanaan saanut mitään aikaiseksi ainut, mikä hän niin kun, otti salo, tuota, sulan hattuunsa, oli se, että hän mukaan sai aikaan tämän tuota, uudistuksen, terveydenhuolto-uudistuksen. Mutta kun se meni ihan mönkään, koska se annettiin tämän demokraattisen puolueen monopolille, heidän kannattajiensa, heidän yrittäjillensä, näille rikkaille ja se nousi törkeisiin lukemiin nämä terveydenhuollon nämä maksut. Ja sitten tämä edellinen presidentti, hän teki sen niin, että hän kilpailutti sen ja ne maksut saatiin paljon inhimilliseksi. Eli itse asiassa tämä viimeksi ollut presidentti Trump itse asiassa toteutti sen terveydenhoitouudistuksen niin, että siitä tuli jotakin. Ja Obama on sen taivaan järjetöntä, että hän sai Nobelin rauhanpalkinnon ennen kuin hän oli tehnyt oikeastaan yhtään mitään. Se kertoo tätä kaksinaimaisuudesta ja järjettömyydestä tässä politiikassa. Eli kun hän on demokraatti ja nämä läntiset Euroopan maat ovat täysin tuota, näiden demokraattien käsissä, erityisesti siis Pohjoismaat, niin tosiaan, että rauhanpalkinto annetaan henkilölle, joka ei tee mitään rauhan eteen, vaan aiheuttaa valtavia ihmishenkien menetyksiä myöskin siellä Libyassa. Ja niitä virheitä, joita siellä on tehty Obaman aikaan, niin ne on hyvin järkyttäviä. Ylipäänsä koko Obaman hallinto. Se oli täyttä kaaosta, mutta Suomeen sitä ei kerrottu. Ja nyt sitten Joe Biden, hänen sotaansa on tämä. Ensin oli Afganistanin tuo sota, sodan päättäminen niin, että hän päätti sen täyteen kaaukseen, veti joukot niin, että ne niin kuin melkein pakenivat sieltä ja sinne jäi näiden Yhdysvaltojen avustajat, tulkit, monet muut ja heidät tapettiin ja, ja naisten, naisten asema tuli sellaiseksi, että siellä on naisia pahoinpideltyjä ja raiskattuja, ties mitä tehty. Ja kaikki Joe Bidenin on pakko tehdä näitä aivan hulluja hommia. Ja sitten tämä Ukrainan sota, niin totta kai se on Joe Bidenin sota, koska hän neuvotteli Putinin kanssa ja hän tuli siihen, hän hävisi sen neuvottelun ja hän tuli paniikinomaisesti sanomasta. että kyllä nyt ne Venäjän tankit vyöryy ja hän veti ne amerikkalaiset neuvonantajat ja kouluttajat sieltä pois ja jätti Ukrainan yksin ja ehdotti vaan, että Zelenski pakenee tuota, sieltä Ukrainasta, että hän lähettää helikopteri hakemaan. Ja tuota, Zelenski oli fiksu mies ja hän sanoi, että ei hän tarvitse kyytiä, vaan aseita. Ja nyt on paljastunut se näissä tutkimuksissa, että tämä, Obama, tämän Bidenin, se, että hän on niin valtavan verenvuodotuksen saanut aikaan omalla toiminnalla. Siis koskahan tämäkin voidaan nyt myöntää, että jos Yhdysvaltain presidentti neuvottelee Venäjän presidentin kanssa, ja hänen tavoitteensa on, että Venäjä ei hyökkää Ukrainaan, ja Venäjä hyökkää, niin hän silloin ole epäonnistunut? Ja silloin täytyy olla aika, aika ihmeellinen tilanne, kun maailman toistaiseksi ainoan supervallan presidentti ei pysty neuvottelussa estämään Tällaista tämmöistä sodan alkamista, kun Amerikan takana on valtava ydinasearmeija, asearsenaali ja lisäksi ilmeisesti aika monen määrä kyllä joukkojakin. Että Tämä on aivan, aivan käsittämätöntä, mutta sitä ei ihmetellä missään, koska nyt suositaan tätä Joe Bidenia. Ja tosiaan nyt on paljastunut, että per kansantalous, Puola on eniten auttanut Ukrainaa. Se Yhdysvaltain apu on loppujen lopuksi ollut yllättävän pientä. Sitähän minäkin olen teille sanonut ja nyt sitä on tutkittu ja katsottu, mitä sieltä oikeasti on tullut, niin se on todella vähän siihen nähden, mitä sieltä kapasiteettia olisi. Eli ajatelkaa, miten raakaa tämä on. Eli kun on tämmöinen suosikki presidentti, niin, niin oli Obama, niin kuin sitten Joe Bidenkin, yleensä kaikki demokraattipresidentit, niin riippumatta siitä, osaako he hoitaa yhtään mitään. Yleensä he ei hoida kyllä mitään asioita, vaan, vaan, vaan sotkevat. Niin joka tapauksessa, niin tämmöinen, että ei niin kuin realistissa tosiasiossa puhuta ollenkaan. Ja ajatelkaa nyt, jos tämä lopputulos on tosiaan siellä tavallaan sovittu siellä kulisseissa Rippenbrough-sopimuksella. Esimerkiksi, että Joe Biden, joka on nimittäin saanut lahjuksia sekä Venäjältä, Kiinasta että Ukrainasta, eli yhä ympäri maailmaa, koska jos katsotte sitä karttaa, minkä se tutkimuskomissio julkaisi, jota ei sitten Suomessa taida olla edes esitetty, niistä missä lahjuksia Joe Biden ja hänen poikansa tietysti ensin, mutta eihän Joe Bidenin pojassa mitään lahjottavaa ole. Ja tämän ei hän ole merkittävä, Kiinan tiedustelupalvelu lahjoisi Joe Bidenin poikaa. Kyllä se raha varmasti meni sinne lopulta isälle. Ja tilanne on se, että tämän Hunter Bidenin tuota, yhtiökumppani, joka siis on järjestellyt näitä asioita, itsehän ei ole sotkeutunut siis varsinaisesti, on vaan tehnyt järjestelyt. Niin, niin, hän sanoo valaehtoisesti, että Joe Biden on se big man, eli iso mies, joka kaikesta tästä laittomastakin toiminnasta sai sen 10 prosenttia. Ja kukaan ei, miksei sitä FBI tutki, miten Joe Biden on rikastunut yhtäkkiä niin paljon. Siis kun laskee hänen omaisuutensa, arvio omaisuuden ja hänen varapresidentin palkkansa ja kongressissa ja näin, ylipäänsä hänen niin kuin nämä palkkansa ja tulonsa, niin ei sitä mitenkään sellaista pitäisi tulla varallisuutta, mitä hänellä on. Ja ajatelkaa, sitäkin voidaan nyt ruveta tutkimaan, mutta Suomessa ei puhuta yhtään, ei yhtään virkarikos eikä näistä muista asioista. Ja heti, jos me olisi republikaani, niin tietysti niistä puhuttaisiin. Mutta että siis, miten kauheita se on, että jonkun yhden ihmisen Kyvyttömyys hoitaa virkaansa aiheuttaa sen, että ehkä noin puoli miljoonaa sotilasta on jo kuollut, siviilit päälle. Eikä Joe Bidenilla tunnu olevan minkäänlaista oman tunnon häpeää. Ja edelleenkään ei minkäänlaista sanktioiden, sanktioita näytä olevan Kiinalle suunnattavassa, eivätkä he niin kuin tunnu toi Joe Bidenin hallinto niitä suunnittelemankaan. Vaikka nyt jo useat ajatushautomot ovat jo sen sanoneet, että Kiina on jo ilmeisesti lähettänyt tappavia aseita. Kiina on liittolainen Venäjällä. Sehän oli viime vuoden siellä alkupuolella. He tekivät liitto, tämmöisen yhteistyö- liittosopimuksen, jonka sisältöä me emme tiedä. Eikä en tiedä sitten, onko se vuotanut minnekään näille tiedusteluelimille, mutta joka tapauksessa, kai sitä. nyt, jos ollaan liitossa ja kimpassa ja kavereita, niin ollaan kavereita. Ja kaveriaan autetaan. Ja nyt toi, että Lushenko, valko johtaja, menee Kiinaan ja Kiinan johtaja ilmeisesti menee sitä Putinia tapaamaan, niin onhan se melkonen. Eli kun sitä laskettiin, että se on täys fiasko Putinille, että he lähettivät vaan tämmöisen virkamiehen tapaamaan Putinia, ja siitä puhuttiin lännessä, ja Kiina sai sitä kuulla, ja Venäjä, niin Kiina haluaa nyt pelastaa Putinin kasvot, ja Chinan on ilmeisesti sinne sitten menossa sinne Moskovaan. Mutta tätä koko vyhti, että ajatellaan, että ihmisiä tapetaan, ja mitä tässä saavutetaan. Jos se lopputulos on, niin kuin se hyvin pitkälti voi olla, että koska Venäjä on nyt linnoittautunut niin voimakkaasti, sen Debrejoen, tuota siellä Hertsonin ympärillä ja kaikkialla, niin ne sillat on tuhottu, niin ei ole mitenkään mahdollista kovin helposti Ukraina joukkoja, ne sylittää sitä jokea. Ja Ukraina mahdollisuudet todella, jos ja kun näitä joukkoja on niin paljon menetetty ja kuollut, niin ei ole kyllä kovin helppoa Ukraina lähteä, oli päänsä minkään suurhyökkäyksellä saavuttama alueet. Jos nämä neljä aluetta suurin piirtein jää Venäjälle ja Krimi, niin silloinhan me ollaan suurin piirtein lähtökohta tilanteessa, koska käytännössähän ne oli Venäjälle ennen kuin Venäjän vallassa ennen kuin tämä sota alkoi. Sen takia se Venäjä saattoi sieltä myöskin lähteä hyökkäämään. Eli ajatelkaa puoli miljoonaa sotilasta ja kymmeniä tuhansia, ehkä 5-60 tuhatta. Siviiliä on kuollut, valtava määrä lapsia on esimerkiksi ja ihmisiä Venäjälle. Kaikkea mahdollista kauheita on tapahtunut ja ukrainalaisia on lähtenyt 8-10 miljoonaa pakoon sieltä Ukrainasta. Infrastruktuuri on tuhottu, maata on tuhottu, sen viljaittoja on tuhottu, kaikkea. Että siellä vaan tuota, pelloille laitetaan, kylvetäänkin miinoja eikä ru ruokaa. Ja nyt Kiina, Venäjä kiristää sitä viljasopimustakin. Eli kyllä tämä on, on, kertoo ihmiskunnan todella alemmuuden tilasta. Ja sitten se, että ei niinku mitään normaalia diplomaattikanavia tunnu olevan, että olisi pidetty auki. Ainakaan Suomella, jos ei nyt meidän poliitikot valehdelle, niin Pekka Haavisto sanoi, että ei hänellä ole mitään suhteita Lavroliin eikä Venäjään. Sauli Niinistö sanoo samoin. Ja no, Sanna Marilla että ei varmasti ole mitään suhteita. Eli meillä on nyt semmoinen erikoinen tilanne, että meillä on valtavan iso naapurivaltio, joka on, jolla on eniten maailmassa ydinaseita niin kuin arsenaalina. Niin Meillä ei ole edes kunnon suhteita, neuvottelusuhteita, vaikka siellä on suurlähetystökin Helsingistä, niin ilmeisesti se on liian pitkä matka kävellä sieltä ulkoministeriöstä tapaamaan Venäjän suurlähetystä. Kysymyshän ei ole siitä, että mennään suomettumiseen mukaan, vaan siitä, että me vältettäisiin se, että me joutuisimme Venäjän silmätilkuksi ja Venäjän aseellisen hyökkäyksen, Kohteeksi. Kyllä, me nyt kannattaisi sillä tavalla neuvotella. Mutta ilmeisesti syy, miksi ei oteta yhteyttä, on se, että Venäjä todennäköisesti vaatisi, että Suomi ei mene, vetäisi takaisin sen NATO-jäsenyysanomuksen. Mutta jos te ajattelette ihan historiallisesti, niin Pietari on, siellä oli varaa tuota, pormestarina Putin varakaupunginjohtajana, taapulaiskaupunginjohtajana. Hän tuntee tuon Pietarin olosuhteet hyvin ja historiallisesti Venäjä on aina pelännyt sitä, että Suomen raja on liian lähellä sitä Pietaria. Ja toista maailmansotaa koko ajan puti jauhaa ja siinähän juuri suomalaiset tulivat sinne Pietarin porteille. Niin kyllä nämä on sellaisia vakavia kysymyksiä, joihin joihin tartis myöskin poliitikkojen pystyä jotenkin vastaamaan. Ja me tarvittaisiin tämmöisiä ammattilaisia, neuvottelijoita, diplomaatteja. Ei me tarvitse tämmöistä sotakihkoilua. Se ei niin kuin auta meitä ollenkaan. Ja jokainen uhri on varmasti täysin turha, jos me joudumme sotaan Venäjän kanssa. Suomelle ei mitään voitettavaa semmoisessa sodassa. Me ei haluta Venäjältä mitään alueita ja ei, siinä ei ole mitään kertakaikkia meidän kannalta mielekästä. Sen takia meidän pitäisi kaikella terveellä tavalla asennoituen ja neuvotellen tarvittaessa tuota, hoitaa sitä asiaa niin, että me vältettäisiin joku tämmöinen ehdoton konflikti. Sitten jos sitä ei voi välttää, niin se on sitten oma kysymyksensä. Mutta yksi tärkeä asia olisi, että me laittaisimme tämän oman maanpuolustuksen niin hyvään kuntoon, kun se on mahdollista. Ja siihen tarvittaisiin tietysti varoja, kalustoa ja vähän erilainen systeemi. Mitä asevelvollisuus pidentää paljon pidemmäksi, koska silloin meillä on joukkoja, joita heittää tuonne eturintamaan ennen kuin Tämä Liikekannalle pano sitten on tehty vähän väsyttää, kun pitkän päivän ajanut ja kaikkia paljon, paljon, paljon tapahtunut, mutta tilanne on kuitenkin se, että me olemme vastuussa tai Suomen nämä päättäjät on vastuussa tämän kansan vaiheesta ja se tuntuu siltä, että tässä on oltu aika sinisilmäisiä ja yksipuolisia, ollaan oltu niin sanottujen asiantuntijoiden johdateltavissa, ja kun ei tulevaisuudelle voi olla tämmöisiä tutkija-asiantuntijoita. Tutki tulevaisuuden tiet ovat tutkimattomat, koska ei ole dokumentteja, ei, ei tulevaisuutta voisi sillä tavalla tutkia. Tulevaisuuteen pitää laittaa eri vaihtoehtoja rohkeasti, ja etsiä sitten niitä vaihtoehtoja, jotka olisivat mahdollisimman sanotaanko otollisia. Kiitos teille ja jos tykkäsitte, niin peukuttakaa, minä peukutan teille. Jos tilaatte, ei maksa mitään. Tilaaminen, peukuttaminen, tykkääminen, tärkeintä on, että tämäkin video leviäisi. Ja mahdollisimman moni ihminen rupesi miettimään tätä kokonaisuutta, että miten hullua tämä on. Eikö ihmiselämä merkitse mitään? Voiko joku Yhdysvaltain johtaja aiheuttaa tällaisen katastrofin Ukrainassa ja maailmassa. Ja miten se on mahdollista, että kukaan ei edes siitä puhu. Eihän Joe Bidenille tule mitään painetta muuttaa mitään, jos kaikki vaan hymistelee hänenkin tekosiaan. Tämmöistä tämä elämä on. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan tärkeiden ja mielenkiintoisten asioiden äärellä. Hei hei!